Toivottavasti tästä nyt kuuluu. Mut joo, puuron tekoa. Mä luulin, että mä kuvasin, mutta mä en kuvannut. Joten tästä lähtee treenipäivän riisipuuro mikroon. Ja protskuna toimii tänään missä se lukee? Päärynä vanilja. On muuten ihan törkeä hyvä. Maistuu niinku... Mikä se on? Päärynä vanilja. Siis maistuu ihan sille... Mikä se jäätelö on? Ville Vallato. Sille jäätelölle. Ihan sen makuusta. Puuroon. Mä eilen kävin kaupassa ja ostelin mausteita, niin mä huomasin, että piparkakkumausteet. Voisiko se toimia riisipuurossa? Pääsitte suoraan niinku tämmöisen testivideo äärelle. Otetaan tähän aamuun riisipuurot ja kello on kohta 9. 10 reenille, jalkareenille ja näin poispäin. Mutta marjoja. Niitä mä tarvin myös. 100 grammaa marjoja, vadelmaa ja mustikkaa. On hyvä. En mä tiedä, kaurapuurossa toimii paremmin kuin riisipuurossa, mutta mennään näillä. Niin joo. Toi pitäis varmaan... Mä laitan tähän vähän vettä vielä perään, koska tosi monesti käy, jos riisipuuron Mikä tuolla? Hyi. Olihan se mun hius. Laitetaan tätä nyt tänne. Ihan vähän. Meniköhän liikaa? En tiedä yhtään. No, se selviää kohta. Sekoitetaan vähän ja ei mun olisi ehkä sitä vettä pitänyt sittenkään laittaa. Tää on ihan liikaa. Näytti kun mä otin se tuolta mikrosta, että se on jo mennyt, tiedätkö, semmoisen jäykäksi. Okei, tästä voi tulla ihan mielenkiintoinen. Laitetaan se tonne kuvuun alle pariksi minuutiksi. Sitten lähtee. Tehdään toi protskuseikki tosta pois alta. Tää tulee 40 grammaa. No nyt meni kyllä ihan liikaa. Siis miten iso tää skuuppi on? 40 grammaa piti laittaa, nyt tuli 50. Mä en tiedä, onko se niin justiinsa, mutta jos menee niin 10 grammaa yli, niin se on jo. Pari grammaa hyväksytään vielä, mutta joo, siinä on 42. Pari grammaa hyväksytään vielä, mutta jos menee oikeesti 10 grammaa yli, niin silloin siitä saa jo ottaa pois. En tiedä yhtään mitään tämmöstä, osaanko mä edes editoida tätä. Mä harjoittelen. Eka video. Tästä voi tulla mielenkiintoinen. Joo. Pitäisköhän vaikka kiinnitellä näitä. Tiedätkö, kun joskus kun rupeat jotain niin touhuamaan ja sitten sulla tulee kesken kaiken semmonen, että sä menetkin tekee jotain toista hommaa. Sitten se yksi homma jää ihan kesken ja se jää. Se jää. Sä joka kerta sitten kävelet ohjaamaan, että ai niin vittu. Otetaan tuolta uusi lasi. Uusi lasi, siitä on mukava hörppästä. Ja nää shakerit sit aina pestää. Mistä tää juomat. Se on pilalla se purkki. Noin, mikäs meidän puuron tilanne on? Täällä haisee ihan pipari. Piparitaikina siis. Mitä? Joo, otetaan tähän. Tommonen pari minuuttia. Sit se on ehkä valmista. Kahvikupit tosta. Juo vettä. Dieetti päällä, niin ei parane kauheasti. Lähtee reviittelemään kauramailla. Kuvaakohan tää mua vai? Pitäis kuvata mua. Pari monivitamiinia. Sitten kalsiumia. Pitäis ottaa omega-3, olisi ehdoton 1, mutta mulla ei nyt ollut sitä. Se loppu. Pitää käydä ostaa lisää. Tää on kyllä hyvä. Voi vitsi. Vielä ihan pari sekkaa, niin on hyvä. Ja mitäs muuta me laitetaan puuron sekaan? Mitä tää on? Tää on tämmönen makeutusaine. Tää on hyvä. Siis jos et sä käytä riisipuurossa sokeria, tai siis jos et sä saa käyttää sokeria riisipuurossa, että sulla on joku ruokavaliosuunnitelma tai jotain, mitä sä noudatat, niin riisipuurossa, kyllä mun mielestä riisipuurossa pitää olla sokeri. Ja tää tekee ihan saman maun. Täältä tulee riisipuuro. Sitten tommonen mukava löräys ja pikku sekoitus. Ai niin, mä laitoin sitä piparkakkumausta. Vähän jännittää. Oliko se ihan huono veto? Tosiaan, no ei noita tarvi punnita. Nää on niin monta kertaa punnittu nämä marjat, että
alkaa mennä jo, tiedättekö, silleen, sä pystyt silmämääräisesti kahtomaan kyllä, että milloin siinä on tarpeeksi. Se on niin kylmää, että... Joo, kylmää tosiaan. Tein kylmää puuroa mikrossa. Laitoin sen jäädytysohjelman päälle tuohon mikroon. Heitin testissä piparkakkupuuro, eli riisipuuro. Otetaan vielä uustosta. Aika hyvä. En tiedä, ehkä seuraavalla kerralla laitan vähän vielä enemmän kokeile, että onko se vielä paremman mausia. Aika hyvän makuinen oli. Tästä ei aamupala parane. 60 grammaa kaurahiutaleita, riisihiutaleita, treenipäivänä riisihiutaleita, lepopäivänä 60 grammaa sitten kaurahiutaleita. Tänään on jalkapäivä, mulla oli eilen hiilaritankkaus. Eli dieettiä jäljellä enää, tosiaan, kerrotaan mikä tässä on meininki. Vähän tässä on 8 kuukautta oltu, no eka tehtiin pieni kehityskausi, nyt ollaan oltu tosta, mikä se on joulukuuta edeltävä kuukausi. No joulukuun alussa aloitettiin dieetti sitten. Ja se olisi tarkoitus nyt viedä maaliin tossa tämän kuun maaliskuun 29. päivä. On vikapäivä. Sinne painetaan nyt täysin ja tää dieetti loppuu ja näin poispäin. 8 kuukautta, se on pitkä aika. Miettikää, en oo yhtään kertaa syönyt ohi mun ruokavalio. En oo yhtään aerobista jättänyt välistä. En oo yhtään treeniä jättänyt välistä. Ja samalla tässä lapsiarki pyörii vielä samassa. Ja jos kiinnostaa tämmönen podausaiheinen, elämäntyyli seurata. En mä aio tehdä pelkkää jotain salitreenivideoita ja tämmöistä. Siihen mä oikeastaan tarvin niitä kahtoja, että ne voi heittää mulle, että teet tällaista ja tällaista. Jotain haastevideoita. Totta kai mä kuvaan sitten muutakin. Jossain vaiheessa otetaan varmaan jotain terassirakennusprojektia tuohon takapialle pitäisi tehdä. On paljon kaikkea mitä pitäisi tehdä, mutta katsotaan miten tää lähtee tää tupehomma käyntiin tästä. Nyt vetästään puurot naamariin ja sitten kello 9 mä tossa tunnin sulattelen. Varmaan vähän otan huilia vielä tossa. Mulla siis aamu alkaa nyt dietillä. Joka aamu ollut kuntopyörää. Nyt se on noussut. Mä polen 60 minuuttia joka aamu. Suoraan kun herään, niin lähden polkeen. Iltavuoroviikko mulla duunissa. Mä oon itekseen täällä. Jose ja Minttu on töissä. Tai Jose on hoidossa ja Minttu töissä. Mä oon itekseen aina tää aamun tästä sitten ja 3:30 lähden töihin. Kerkeen nähdä poikaa sit siinä tunni. Nää on vähän tyhmiä nää iltavuoroviikot, mutta ei voi mitään. Töitä on tehtävä. Joo, sinne meni. Mitä tavoitteita? Treenaamisen suhteen. En tiedä. Ei ole mitään kisatavoitteita. No totta, mulla nyt on vähän semmonen. Jos mulla ei olisi rintakehässä tatuointeja ja mulla on nyt kädessäkin jonkun verran. Jos mulla ei olisi niitä, niin mä ehkä innostuisin vähän jopa lähteä kokeilemaan. En ole vielä siihen valmis. Ei ole vielä niin isot patit tuolla hanskoissa, että vois lähteä niitä ihan kisoihin asti näyttämään. Tiedätkö, jostain se on aloitettava. Nyt on painettu 8 kuukautta aika todella lujaa. Ja katsotaan jossain muussa videossa sitten, varmaan seuraavassa videossa. Mä käyn vähän läpi tarkemmin tätä projektia, mikä on ollut, mitä tässä on tehty ja niin poispäin. Laitan vähän kuvia ennen ja jälkeen kuvia ja varmaan tänään pitäisi tulla ihan sairas jalkareeni. Eilen oli hiilaritankkaus. Jalat räjähtää kun me lähdetään painamaan niitä ihan varmasti. Hiuksiin vähän jotain tämmöstä vahaa, joku tämmönen, ettei tukkasojota miten sattuu, niin kuin näkyy. Tätä ei kyllä taida saada pelastettua nyt tänään millään. Mitä ihmettä näille mun hiuksille on tapahtunut? Mä oon varmaan nukkunut jotenkin pää alaspäin. Otetaan siellä. No, ei se niin väliä. Mä laitan lippiksen kumminkin päähän, niin ei sillä niin väliä. Mutta sitten Possi hajuvesi toimii. Sitä parit suihkaukset ja se oli siinä. Sitten aletaan pikkuhiljaa lähtemään treenille ja treeniomaan tulee 5 grammaa EAAta ja sitten 20 grammaa hiilaria tällä hetkellä ja sitten gramma suolaa. Vai sanoinko mä se jo? En mä tiedä. Mut joo. Ja tunti ennen treeniä mä tuossa hörppäsin aamupalan jälkeen niin elektrolyytit naamariin. Siinäkin otin vähän suolaa.
Tästä tulee rankka reeni. Siitä sitten kengät jalkaan ja ei muuta kuin salille. Sovittiin, että 10 tullaan salille, niin mä aina tuun jos sovitaan, että 10 esim. Tullaan salille, niin mä tuun aina tähän. Tuun jo silleen 10 vaille 10. Ja mä en vieläkään oppinut, että tuolle reenikaverille, kun sanoo, että 10 tullaan, niin se tulee aina joskus 15 yli tai 20 yli. Ja mä aina saan puoli tuntia hengailla täällä, ootella. Joskus mä vielä opin se, että tullaan puoli tuntia jälkeen. Joo, nyt reenikaverikin pääsi paikalle, Tälleen paljon kelloa. Varttia vaille 11. Mä tuli 10 vaille 10 mättä. Mä oon ajoissa, että niin keretään rauhassa katsoa tästä kamerasta parit asetukset ja muut, mutta meikäläinen olisi kerennyt täällä melkein reenata koko reenin loppuun asti. Siinä se nyt yrittää ottaa kiinni mua oikein. Hei, tää onkin hyvä oikeastaan, kun mä unohdin laittaa sen nauhoituksen päälle, niin nyt täällä näkee muutkin, että tänään tehdään ennätyksiä taas. Kyykkyennätyksiä. Kyykkyennätyksiä. Paljonko tahot? No kyllä mä aion sillä 120 nyt 10 sarjat tehdä. Olisiko 130 tänään? Hyvä. Dietillä ja niin ainoa vaan kauheita painonlisäyksiä. Niin, mutta jos no katsotaan miltä tuntuu. Niin, jos sä saat 1 kympin tehtyä sillä 120, niin seuraava pistää 130. Tehdään niin. Kyllä me mennään tekemään. Mennään tekemään. Emme koko päivä. Kauheena mulla oli, kun mä heräsin tossa, niin tukka ihan pystyssä. Sitten mä että mäpäs laitan vähän sitä ja näin. Sitten mä että ne on ihan sama kuin mä laitan lippiksen salilla kumminkin päähän. Unohdin sen lippiksen sitten kotiin. Pientä herättelyä. Laita se lisää paino. En laita. Pari semmoista vähän kovempaa. Mutta ei kumminkaan failuräästä. Any day off the rip. Just pick any day of the week and I'll get your ass a sip. It's terror floating in, getting gagged off a zip. Just window shopping dip, cause I'm looking for the chew. I got a fresh script, so I might just act a Seuraavana viikonloppuna on kanssa hiilaritankkari. Ai joo. Joo. Minkä pitkä sä söit? Semmoinen, mikä se oli? Semmonen vanilja kuningatar pulla pitkä. Oliko se justiin se vanilja? Joo. Ai ja. Arvaa oliko hyvän makuun. 8 kuukauden jälkeen kuule kunnon pulla pitkä siihen. Mut tiedätkö, ei noussut paino kuin 400 grammaa. Aamupaino. Ja kondis näytti aamulla paremmalta, kun no pikkusen täyttyy lihaksi. Sitten reiden ojennusta. Nyt niin 150. 150 ja tehdään semmoista hyvää setin. Kaçı havalı like hostess. Çetori habibi koskeş. Gireyim son kez. Amiri don flex. Hadi ya hop meçe nonses. Ghetto boy eskiden boş hep. Şimdi sahne fiyatımız 15. VVS. Pırlanta boynumda oynuyor misket. YSL çizme. Masamda... Aika raskas. Tää ihmettä. Tiedätkö mitä voisit harkita? No. Tiedätkö, jos enemmänkin tulee näitä niin pätkiä, niin tiedätkö sijoittaisit semmosen Mac Mini. Mac Mini. Se on vähän niinku Macin semmonen pöytäkone. Se on semmonen ihan pieni boksi. Ne varsinkin ne uudet M4, niin niissä on niinku tosi hyvä hintalaatusuhde sinänsä. Joo, onko niissä niinku tietokoneita? Joo, tietokoneita. Joo. Niillä oikeesti saisit editoitua ihan 4K-matskua. Ei tulisi mitään ongelmia. Ja Joo. olisi aika hyvä. Paljon maksaa? Ei varmaan maksa, kun se niinku, varmaan se mikä sulle olisi niin kuin 800. Niin miettii semmoiseksi tietokoneeksi oikeesti se on niinku edullinen. Miettii, että mä maksan mun tietokoneesta 2700. Niin. Jep. Siis kuinka pieni se on? Semmonen pieni laatikko. Mahtuuko mulla niinku sormet edes niille koskettimille? Ei Paina yhtä nappia, niin siinä tulee 4 eri kirjainta. Katsoppa siinä on. Siis siinä on se huono puoli, että siinä ei ku... Se periaatteessa siinä kun enter. Siis keskellä vaan yksi läppäri. Se ei oo semmonen läppäri, vaan se on se laatikko vaan, missä on se niinku kone. Sitten sulla pitää erikseen homma. Laittaa siihen hiiret ja... Niin hiirinäppäimistä ja onko se niinku tabletti? Ei.
Eikö se on vaan semmonen boksi? Näytä sun puhelimella, mä yhtään älyä. Tuommoinen. Tää? Siis tohon pitää hommata näyttöjä kaikki erikseen. Niinhän mä justiin sanoin. Ai jaa, okei. Joo, mutta ei se siis... Pystyis Mä meidän kautta väärässä. sitten vaikka mun näyttöön, Niin. tiedätkö? Tää oli vielä halvempi, 750, niin siis se on oikeesti ilmanen kun miettii, että jos sä ostaisit jonkun vaikka MacBookin, Niin. niin se menisi heti yli 1000 euroa. Ja et sais Pystyis mä tosta laittaa esim mun läppärin niinku kiinni. et pysty läppärin laittaa. Mihinkäs? Johonkin telkkarin näyttöönkö? No telkkari Pitääkö mun hommata joku näyttö sille erikseen sitten? Joo, mutta niitähän sä siis lähes Eikö niin saat hinta niitä aika sitten halvalla. kumminkin yli tonnin, kun mä hommaan sitten näytöt ja pelit ja vehket? No varmaan siihen tonnin pintaan miettii hiiren ja näppäimistä sä saat kyllä ihan halvalla. Ne Mulla voit on homma- tommoset. Noniin, ja sitten Tää ei näppäimistä, mutta semmosen saa. joo. No mulla on sulle yksi näppäimistö, jos se vielä toimii. Joo. Sitten ja löytyy mulla hiirikin, jos sä semmosen tarvit. Se näyttö, niin se nyt on ihan silleen, että periaatteessa alussa voi hommata semmosen ihan perusnäytön. Mä voin linkkailla sulle semmosia hyviä. Kahtoo nyt, niin jumittaa vaan. Ei mitään, koko ajan kaatuu koko koneen vaan. Niin. Rupeaa vaan savu nousemaan. Virtapiuhasta. Mä en ymmärrä mitään tämmösen tietokoneiden päälle. Hop. Joo. Ei kai. Pretend everything is what I want it to be. I look exactly like what you had always wanted to see. When I pretend, I can forget about the criminal I am. Stealing second after second just cause I know I can. But I can't pretend this is the way it'll stay. I'm just trying to bend the truth. I can't pretend I'm who you want me to be. So I'm lying my way. I wanna be pushed aside. Kaikki liikkeet tuntuu ihan raskaalle. Ei tuu mitään. Verrattuna niin nyt viime jalkareeniin vaikka. Ihan eri lailla kulki silloin kyllä reenit. Joo, reeni treenailtu. Väsyttää ihan törkeästi. Mä en tiedä, ei reenit kulkenut yhtään. En tiedä mistä johtuu. Mulla oli se hiilaritankkaus. Mä join litran maitoa siihen. Mikä se nyt on? Sen pullopitkon päälle. Mun piti juoda siis. Mulla oli ohjelmassa. Litra maitoa. Mä join se kostautui. Mä ravasin sen viime yön sitten vessassa. Ei ihme, että ei reeni kulkenut. Vaikka mä ajattelin, että nyt on painetta. Voi vitsi, nyt mennään. Mut ei. Nyt vetää palkkari suihkuu ja toivon mukaan saa pienet päivänot otettua ennen kuin joutuu lähteä töihin. Yes. Kommentoi tohon videoon, että oliko minkälainen video, mitä paranneltavaa. Vitsi vaikea oli editoida. Mut siitä se lähtee ja paranee pikkuhiljaa, kun jatkaa vaan. Ja heitä tykkäystä ja kommenttia ja pistä seurantaa. Yritetään saada lisää videoita tehtyä ja kommentoi, että minkälaista videota tehdään. Jos tästä innostuu ja alkaa oikein kunnolla
kuvailee. Yes. Ja kattokaa nyt tätä keliäkin. Ai että. Ai että, kelpaa. No niin, moro. The criminal I am, stealing second after second just 'cause I know I can. But I can't pretend this is the way it'll stay. I'm just trying to bend. I got 'em mad, cause any style I'm touching be my shit. I could do it anyway, any day, off the rip. Just pick any day of the week, and I'll get your ass.